varastettu, parannettu versio. Hyvältä se näyttää. Kun mä tuossa rupesin miettimään tätä aluetta, kun tällä on hirvittävän huono maine, eikö oo? Et voi kiistää. Ei tämä enää. Kato, täällä asuu nykyään vaaria, mummia. Slummia. Mummia ja kyllä tää porukka niin enempää tämmöstä hienoa huonoa. Hienosto porukkaa. Ei sikäli ei oo mitään hätää kyllä. Niin, että on siis muuttunut tää. Niin. Tuota. Tuntuuko, että kiinnostaa? No, mitäs jos mä käsirahan lykkään tästä? Joo, kuule, eihän siinä sitten mitään. Siinähän teet kyllä virheen. Parhaan tempun. Mä voisin lähteä oikeastaan ne rahat tonne toimistolle viemään. Juomaan. Siinä on 4 000, että saisitko mä kuitin siitä? Joo, ihan heti. Joo. Het tuut saamaan. No. Niin, minusta jo Petso on liikuttava hyvä ohjelma.